Täällä on rakennus, noi building inspectoritkin, tarkastajat, nekin ajelee tämmöisillä samanlaisilla poliisiautoilla. Tää on vanha poliisiauto, mikä on poistettu. Kaupunki osti nämä vanhat poliisiautot ja antoi ne noille building inspectoreille. Ne maalattiin tommoseksi. Ne on sit muka paremman näköisiä, kun ne ennen ajoi omilla autoilla. Nyt ne ajelee näillä vanhoilla poliisiautoilla. Sillä on aika paha paikka tossa. Se on niin mutasta, että se uppoo tonne. Nyt on kaikki tää takaosa täällä valmis ja tuolla on noi ventit paikalla. Täällä on kaksi bathroomaa täällä yläkerrassa. Onks niitä kolme? Eiku yksi on keittiöstä toi fääni ja tää oli pitkä seinä. Nyt se on valmis. Joo, nyt ei oo tuolla edessä noi pikkusen noita keipuleita, niin sitten tää rupee oleen valmis. Tommoset, siinä on ollut aika paljon tota saffettia. Tää oli muuten aika, on ollut aika mutasta, mutta tänä aamuna oli vähän pakkasta, oli vähän kovaa. Meillä oli kyllä plaivutit tuossa, se laittoi mulle kaikki plaivutit koko matka, mitkä on nyt tuo toisella puolella. Siinä on muuten kaivo. Sieltä tuli hyvä vesi ja kun se puhdistui. Se on tommonen putki, kun porataan tonne maan sisään. Ja sit sinne tulee pumppu pohjalle tai sitten, en mä tiedä, joskus se voi tulla talon sisäänkin, mutta yleensä pumppu sinne pohjalle pudotetaan. Joo, tänään on hieno ilma täällä. Aurinko paistaa ja nyt kun on iltapäiväni tai puolen päivän jälkeen, niin tuli jo oikein lämminkin. Bengalin tiikeri luulee, että se on smartti, että mä huomaa sitä. Ei se auta pistää päätä sinne. Sinut on huomattu. Tuu esiin sieltä. Tuu tänne, jos uskallat, bengalin tiikeri. Ei siellä tän lämpimämpi oo. 5 astetta on parhaimmillaan nyt kun kello on. Mitäs kello on? Mä just tulin kotiin. Tässä kello tulee 5 ja 5 astetta. Aurinko paistaa, et sen verran se oli kylmä tuuli, sillä pieni tuuli. Ja ei oo ton lämpimämmäksi mennyt vaikka oli aurinko. Huomenna pitäisi olla vähän lämpösempi. 5 astetta, ei oo paljon. Joo, nyt täytyy tehdä kuumaa kahvia. Mä oon koko päivä ollut tuo kylmässä ulkona. Tai se nyt niin kylmä on, kun ei ole satanut, mut. Pahemminkin olisi voinut olla. Joo, laitetaan tässä kuumaa kahvia tulemaan. Ja kahvikin on muuten loppu. Siellä ei ole enää hirveän paljon tuolla. Rupee menee vähin ennen kuin loppuu. Laitoinko mä muuten vettä tonne? Näin laittavan. Paljonkohan mä laitoin? En muista, mut. Pannaan nyt. 1,5, enkä mä sen enempi sinne laittanut. Eiköhän toi ole hyvä. Luukku kiinni ja kahvia tulemaan, niin saadaan kuumaa kahvia tässä. Toi takas jääkaappi. Meni nää kahvinkeitytkin sekaisin, kun puhelin soi. Vanha puhelin. Ei oo kännykkä, mut. Joo, ei se mitään. Ei tässä mitään oikeastaan oo syömistä tänään, mut. Kyllähän se siitä menee. Näyttää, että tuo V8kin on loppu. Se taitaa tulla kauppareissu tällä viikolla pakosta. Ei ole V8, ei ole kahvia, ei ole mitään. No kahvia on sen verran, että pärjää pari päivää tässä siihen asti, että pääsee kauppaan. Joo, siitä se nyt lähtee.